Hyvää päivää. Tänään tehdään ranskalaiset kebabilla ja siihen tulee sitten mausteeksi vähän maustekastiketta. BBQ-kastike hot and sweetia. Ruotsissa tehty Johnny's mausteja. Tuommoista löysin, niin maistetaan sitä, tai oikeastaan maistoinkin jo tosiaan, ihan ok kastike. Ja sitten pistetään hot sauce habanero 5/10 ja tietenkin ketsuppi ja kotimaista kebablastua laitetaan siihen. Tuossa on toi 400 grammaa pussissa, ihan hyvää. Ja sitten tää, mä en oo koskaan maistanut vielä tätä Ålannin chili ranskan perunat. Suomalaisesta perunasta, eli chiliä sisältää, niin sanotaanko tästä mitään? Perunaa, rapsiöljyä, muunneltu tärttelyssuola, riisijauho, sokeri, maitodekstriini, sipulidekstriini, rypäle, sokeri, paprika, aromit muun muassa chili. Hiiva, uute, maidoton, gluteeniton, eli semmonen. Tosiaan aletaan tekemään tosta hyvät ranskalaiset. Ja otetaan kippo. Ranut tonne, onpas hyvän näköisiä ranuja. Elikkä nyt sitten mulla on tää öljy tässä näin, niin tonne vähän öljyä. Mun mielestä näistä tulee vähän parempia, kun suihkuttaa öljyä vähän tänne joukkoon, niin nyt se loppukin sopivasti oli vähän pohjalla. Ja sitten missä se on tuolla? Tavallista suolaa vähän tuo. Joo. Vähän vielä. Sitten lopitetaan tasaisesti tuohon. Pellille 250. Elikkä uuni on nyt 250 asteessa. Mun mielestä näistä tulee parempi, kun pitää vähän kuumempana Menepäs pois. Noin. Lisätään hetken päästä nämä kotimaiset kebablastut tuonne. Naudan lihaa 75%. Sipuli, musta pippuri, valkosipuli, sarvi, apila, chili aromi. Joo. Semmosta. Hetken päästä lisätään nää, niin jatketaan kohta. Jodi, eli nyt on ranut ollut se 15 minuuttia, niin näyttää oikein hyvältä jo sekoitusta. Vähän mustaakin jo tuosta
osittain, mutta se ei haittaa meitä ollenkaan. Hyvän näköistä. Rapeeta ja vähän tuota koitetaan saada tuonne alemmas noita. Sitten otetaan nämä meidän kepaplastut. Uuniin takaisin. Ei ihan tuohon ylimmälle, että sun kolmanneksi oli taso uunissa, niin nyt sitten odotellaan. Mä pistettiin noi kebabit tuohon pellille, niin pistettiin uuniin, niin laskettiin lämpötila 200 ja nyt se on ollut siinä sitten joku, mitäs mä sanoisin, 15 minuuttia, niin alkaa olemaan kyllä todella hyvä. Sitten ei muuta kuin lautasta kohe. No niin, mitäs sanotte annoksesta? Näyttää oikein hyvältä, eli nyt sitten ensimmäiseksi pistetään tätä Johnnysin PPQ:ta, pistetään vähän tuohon kebabien päälle. Ja sitten habanero poppamiehen 5/10 tolleen ihan paljon saa pistää, että ei ole niin kauhean tulista. Noin. Tää sitten toimii vähän niinku kebab-kastikkeena sitten tää yhdistelmä. Ja sitten ketsuppi, meiran ketsuppia, 80% tomaattia. Sitä sitten pistetään tuohon jonnekin vierelle vaan tolleen. Kastellaan sitten vaan. No niin, elikkä se olisi sitten siinä ja nyt mennään syömään. Elikkä tässä olisi sitten tämä meidän hyvännäköinen, tai omasta mielestä hyvännäköinen. Ranut on oikein hyviä. Vähän ketsuppia joukkoon. Kyllä. Maistin taas vähän kepu. Oikein hyvä. Tulistakin on. On sopivan tulista. Kyllä. Kyllä menee jatko. On kyllä ihan mahtava. Oho. Onnistui ranskalaisetkin hyvin. Todella rapeita. Auttaa paljon noihin, kun suihkuttaa tuota öljyä noihin ranuihin, niin tuohon rapeuteen. Tai ainakin näin mä itse luulisin. Oho. On kyllä tosi hyvä. Ja sitten toi, tilatkaa ihmeessä, jos kiinnostaa tämmöiset videot, niin laidasta laitaa teen vähän ruokavideoa ja
sitten tota eräjormailua ja metallietsintää ja kaikkea. Mitä mieleen juolahtaa. Mut ei mitään. Mä jatkan syömistä ja ui, et on hyvä. Niin. Kokeilkaa ihmeessä näitä. Nää on hyvin ranskalaisia. Hollannin chili. Ei mitään. Näihin kuvia tunnen, niin se on moro.